Näin, nyt on atomikello tietokoneen mukaan tasan, joten voidaan varmaan aloitella tämän päivän koulutusta. Lämpimästi tervetuloa Suomen arvostelijaliiton puolesta tänne. Mä siis tässä Sarvi-nimen takana lurkkiva taho, olen siis Petteri Enroth, mä kuulun Sarvin hallitukseen ja täällä on myös paikalla puheenjohtaja Riikka Lakczak. Tänään kouluttajana meillä on täällä toimittaja, tietokirjailija, kriitikko Ville Hänninen. Hän on erikoistunut kirjallisuuteen ja sitten tarkemmin sarjakuvaan ja noin laajemminkin kirjallisuuden ja kuvallisen kulttuurin niin kuin yhteiselämään, voisi ehkä sanoa tällä tavalla. Tänään hän kuitenkin siis ei meille näistä asioista varmaankaan sen pidemmin kertoile, vaan tänään tosiaan koulutuksen aiheena on apurahat, joista Ville meille kriitikoille opastaa. Ehkä sen pidemmittä puheitta voidaan siirtyä itse asiaan. Esittelen vaan itseäsi Ville lisää, jos tästä jotain mainitsematta, ja minä siirryn nyt tästä taka-alalle, ja kuten tuossa Riikka itse asiassa kirjoitti, niin tuosta niin kuin chatin kautta voi sitten esittää kysymyksiä Villelle, niin hän sitten vastailee niihin, kun aika on sille sopiva. Joo, kiitos Petteri, se oli ihan sopiva esittely, mulla ei ole niin kuin tavattoman laajan itseni taustatukseen tässä tarvetta, mutta ehkä sen verran just puhun, että mä kerron tavallaan, että minkä vuoksi mä arvelen tässä olevan niin kuin apurahojen hakemisesta puhumassa ja minkälaisia tavallaan näkökulmia mulla saattaisi siihen hakemiseen olla. Mä oon toiminut toimittajana, kriitikkona niin kuin 90-luvun loppupuolelta alkaen. Ja niin kuin mun nuoruudesta lähtien mä oon jollain tuolla kokenut, että mulla on tietyllä sellainen niin kriitikon lähestymistapa taiteisiin ylipäänsäkin, että kyllä mä varmaan niin 10-vuotiaana ensimmäisiä kritiikkejäni kirjoitin, vaikkei niitä luonnollisestikaan julkaistu. Mutta niin se on ollut luonnollinen lähestymistapa ja sekin jossain määrin on saattanut sitten vaikuttaa siihen, että mä niin koen, että mulla on aika selkeä kriitikon identiteetti silloinkin, jos vaikkapa kuratoin näyttelyn, taiteen, kirjan. Ja niin kuin tällaisesta näkökulmasta niin kuin kaikki sekoittuu minun päässäni iloisesti toisiinsa. Ja vaikka mä tiedän varsin hyvin, että kriitikoissa on varsin erityyppisiä urasuuntautumisia ja elämänkohtaloita, niin jollain tapaa koen, että useimmat kriitikot on, niin kuin, jollain ovat monilajisia ja monitaitoisia, niin kuitenkin niin kuin toteuttaa sitä asiantuntemusta aika monin tavoin. Ja tästä näkökulmasta mun mielestä niin kuin nimenomaan kriitikoiden on hirveän järkevä miettiä mun mielestä nykyistä laajemmin niin kuin apurahojen hakemista ylipäänsä joukkona, joukkovoimana. Ja sekä niin kuin mun näkökulmasta sekä kritiikkien kirjoittamiseen, että sitten laajemmin siihen sen niin kuin oman asiantuntemuksensa toteuttamiseen. Mun omalla uralla apurahat on ollut sillä tavalla aika merkityksellisiä, että siinä vaiheessa 2000-luvun ekalla vuosikymmenellä, kun niin kuin, ei varmaan ensimmäisen kerran, mutta niin kuin mun uralla ekaan kerran niin kuin tuntui, että nyt lähtee kyllä kaikki maksavat tahot alta, kun alkoi nämä niin kuin säästöt. Niin se oli siinä kohtaa, ja varmaan muistakin syistä, niin tuntui nimenomaan siltä, että nyt pitää löytää niin kuin jotenkin laajempaa toimenkuvaa ja laajempaa ajatteluakin. Ja niin kuin voi sanoa, että aika pitkälle apurahat on vaikuttanut siihen, että on niin kuin pystynyt tekemään asioita. Tämä tämmöisen, niin kuin, miksi sanoisi, motivatorisena ja taustuttavana lähtökohtana sille, mistä mä ajattelin puhua. Mun näkökulmastani on niin. Nyt mä oletan, että tässä näkyy näyttöni. Jollei tässä näy tekstiä, niin hihkukaa chatissa tai muilla tavoin. Mä oletan, että tässä näkyy jotakin. Mun näkökulmastani kriitikko on
on niin kuin yhtäältä asiantuntija, toisaalta toimittaja. Joskus kriitikko on myös taiteilija, mutta ei mennä siihen. Kriitikko on niin kuin mun näkökulmastani ennen kaikkea näitä kahta. Ja niin kun hakee apurahoja, suunnittelee hankkeita, mitä hyvänsä tekeekään niin kun asiantuntemuksessa saralla, mun mielestä sen asiantuntijuuden niin kun se saa näkyä ja sen pitää näkyä. Tavallaan ei kannata olla ylpeä ja liioitteleva, mutta nöyräkään ei ole kyllä syytä olla. Et mä oon itse kokenut pitkään, että mä oon viimeistä sukupolvea, jota vähän niin kuin hävettää kaikenlainen itsekehuskelu, mutta niin kuin se kannattaa, itsekehuskelua ei kannata aloittaa, mutta kannattaa ajatella sitä niin kuin tavallaan oman hakemuksensa kautta ja jonkinlaisena itsereflektiona sekä suhteessa omaan uraan että sitten suhteessa siihen hankkeeseen. Että on itselle hyödyllistä pohtia oman tekemisensä lähtökohtia ja mahdollisesti seurauksiakin. Ja tässä mielessä mä itse, kun olen ollut sekä niin kuin hakevalla että myöntävällä puolella erityyppisissä asetelmissa, niin olen kyllä huomannut, että siinä arvostan sitä, jos hakija kykenee puristamaan itsestään sopiviin yhteyksiin, eikä ihan kaikkiin yhteyksiin, mutta sopiviin yhteyksiin tämmöisen eräänlaisen vastineen niin sanotulle artist statementille. Eli on kyllä ne kriitikon napaus, kiteytys siitä, että tavallaan mitä hän tekee, mikä sen niin kuin toiminnan funktio ja päämäärä on ja tavallaan niin kuin paikka sillä niin kuin taiteen kentällä. Ja tähän mun näkökulmastani liittyy sitten vahvasti myös niin kuin ammatti-identiteettiin ja ammattiylpeyteen liittyvät kysymykset. Yksi niin kuin keskeisistä paikoista, josta apurahoja haetaan, on Taiteen edistämiskeskus eli TAIKE. Ja TAIKEssa kriitikoiden hakemukset on niin kuin yleisesti ottaen ohjattu taidejournalismin pikkuruiseen laatikkoon. Ja sen vuoksi, että viime vuosikymmenen niin kuin kriitikoiden ammatti-identiteetti on jollain tapaa hapertunut ja toisaalta sitten lehdet käyttää jossain määrin vähemmän kritiikkiä kuin joitain kymmeniä vuosia sitten, niin hakemusten määrä on kyllä ikävä kyllä vähentynyt. Vähentynyt niin kuin pitkällä ajanjaksolla jo pitkään. Ja siitä on sitten käytännössä ollut se seuraus, että TAIKEn apurahapotti kriitikoille. Aikaisemmin puhuttiin vain kriitikoiden apurahasta, nyt taidejournalistin, niin on vähentynyt. Et se on vuosiapurahan tasolla 7 nykyisin, josta 1 on 3-vuotinen. Ja tämä on mun näkökulmastani iso ongelma, ja se pätee myös isoihin säätiöihin. Et kriitikoiden olisi hyvä hakea nimenomaan laajasti ajateltuna kriitikoina tai taiteen asiantuntijoina apurahoja, koska se osaltaan olisi niin sanottua hakupainetta. Ja hakupaineella tarkoitan käytännössä sitä, että varsinkin TAIKEssa, mutta myös laajemmin kyllä tarkkaillaan määriä, ketkä hakee, mistä hakee, minkä tyyppisille hankkeille, mistä päin Suomen maata ja ulkomaitakin. Ja käytännössä se niin kuin varsinkin TAIKEssa pidemmän päälle apurahojen suuruudet on menee aika suorassa suhteessa sitten niin kuin, tai niin kuin myöntöprosentti. Jos myöntöprosentti osoittautuu esimerkiksi liian suureksi, niin sitten sitä saatetaan herkästi lähteä leikkaamaan. Ja mun näkökulmastani tästä ei voi tulla kuin yhteen johtopäätökseen. Kriitikkojen pitäisi hakea laajalla rintamalla enemmän, mahdollistaakseen myös paitsi itselleen myös muille saamisen. Ja toisin sanoen tässä on mulla takana hieman tämmöinen solidaarisuuden, itsekäs solidaarisuuden
ajatus. Käytännössä siinä on toisaalta solidaarisuutta sitä kautta, että mahdollistetaan muille apurahan saamista. Toisaalta mitä useampi hakee, sitä todennäköisempää pidemmälle on, että useammatkin sitä apurahaa saavat. Kuten Petteri Änrut sanoi tuossa aluksi, niin mulla on kun tausta liittyy sarjakuvan ja kuvituksen kritiikkiin ja hankkeisiin. Ja näiden alojen näkökulmasta mulla on semmoinen aika käytännön kokemus siitä nimenomaan, että kun lisää merkittävästi hakupainetta ja rekrytoi ihmisiä suorastaan hakemaan, ei nyt painosta, mutta sysii ja motivoi hakemaan, niin se myös sitten johtaa pidempään siihen, että mitä apuraja tuleekin, mikä taas johtaa siihen, että hakemuksia saattaa tulla yhä enemmän. Eli tässä on tämmöisen positiivisen kehän mahdollisuus. Ja näkisin olennaisena ymmärtää sen, että apurahan myöntäjä ei välttämättä ole myötämielinen, mutta ei ole useinkaan vihamielinen ylipäänsäkään taidetta kohtaan eikä kriitikkoja kohtaan. Usein niin kuin erilaisissa asiantuntijapaneeleissa, vertaisarviointiin perustuvissa järjestelmissä ja vastaavissa, niissä on usein siis esimerkiksi kriitikoita ja tutkijoita mukana, ainakin jossain määrin, voisi olla enemmänkin, mutta ainakin jossain määrin. Ja he nyt ainakin, mutta sen lisäksi yhä useammin nykymaailmassa taiteilijat itse alkavat ymmärtää tavallaan kritiikin ja kriitikoiden merkityksen sen niin kuin koko kentän kannalta. Et kyse on niin kuin eräänlaista ekosysteemistä, jossa on sitten erityyppisiä olioita. En ota kantaa, mihin kohtaan systeemiä ja minkä tyyppisiin olioihin kriitikko lukeutuu, mutta joka tapauksessa meitä lainavalossa eläjiäkin tarvitaan yhä useammat sen niin kuin hahmottaa. Ja näin ollen tavallaan tästä niin kuin solidaarisuuden ja hakupaineen näkökulmasta, niin mä olen itse hakenut aika paljon nimenomaan niin kuin kirjoihin ja näyttelyhankkeisiin ja vastaaviin. Ja enpä poissulkisi niitäkään, vaikka kokemukseni ennen kaikkea niistä on. Mutta niin kuin tavallaan nyt tässä sarvin yhteydessä, niin mä pitäisin hyvinkin järkevänä korostaa nimenomaan kritiikkiin liittyvien kohde- ja työskentelyapurahojen merkitystä. Puhun myöhemmin hiukan siitä, että minkä tyyppinen retoriikka saattaa mun näkökulmasta toimia apurahojen hakemisessa, mutta nyt niin kuin yleisellä tasolla sanoisin, että luulen, että olisi aivan ilahduttavaa nähdä nimenomaan sen tyyppisiä työskentelyapurahojen rahahakemuksia, jossa nimenomaan vähän samaan tapaan kuin taiteilijat hakee taiteelliseen työskentelyyn vaikkapa vuodeksi apurahaa, niin samalla lailla kriitikko rohkeasti hakee omaan työskentelynsä sen mahdollistamiseen. Ja on selvää, että siinä ei toimi minun mielestäni välttämättä ihan sellainen kauhean lakonnen malli, jossa kerrotaan, että teen parikymmentä kritiikkiä vuodessa ja ajattelin, että se pitäisi pystyä jotenkin taloudellisesti mahdollistamaan. Tämä on siis varmastikin kaikilta osin totta, mutta tavallaan sitten jos puhutaan niin kuin se apurahan myöntäjä tahtoo tehdä hyvää ja innostua kiinnostavista hankkeista, niin silloin siinä hakemuksessa täytyy olla sillain sopivassa balanssissa sekä niin kuin argumentteja että tunteisiin vetoamista. Et siihen pätee mun mielestä ihan tämmöinen klassinen retoriikan kolminaisuus, eetos, paatos, logos, jossa niin kuin, no niin kuin sanoin, tunteet ja argumentointi ja semmoinen tietyn tyyppinen taustottaminen yleensä pelittää. Tuosta niin kuin takavuosilta anekdoottina kerrotaan juttua siitä, että elokuvakriitikko Pertti Lumirae sai vuosiapurahan kirjoittamalla hakemukseen, että jatkan kritiikkien kirjoittamista. Ja
En tietenkään ole koskaan tarkistanut, että pitääkö Lumirahan anekdootti paikkaansa, mutta mä en ehkä uskaltaisi seurata hänen niin kuin viitoittamaa tietään, vaikka niin kuin silloin kävikin hyvin, niin en usko, että käy enää. Kilpailu on niin kuin raakaa ja raistuu. Vielä tällainen yleisellä tasolla, niin mä näkisin, että vaikka niin kuin yksittäinen hakemus ei menisi läpi, yksittäisen hakijan yksittäinen hakemus ei menisi läpi, niin silti sitten niin kuin hakeminen on aika kiinnostava kirjoittamisen muoto, jos sen haluaa semmoisena tehdä siihen, niin kuin oppii hakemus hakemukselta. Ja mun näkökulmasta sen kiinnostavimmat piirteet, vahvimmat piirteet liittyy siihen, että se kaikkein niin kuin karkeimmillaan ja byrokraattisimmillaankin, niin hakeminen, hakemus kehittää hanketta, mikä hyvänsä se onkaan, ja tavallaan myös sekä omaa itseymmärrystä että sitten omaa ymmärrystä sitä hankkeesta. Käytännössä ainakin minä olen huomannut, että kaikenlaisia hienoja ideoita voi keksiä, mutta vasta sitten se tietty niin kuin deadlinein paine ja tyhjän lomakkeen paine pakottaa kiteyttämään sen, minkä jo oikeastaan tietää. Mutta sitten kun sen on paperille kiteyttänyt, niin siihen voi itsekin palata. Se on, niin kuin toinen, se on aika tyypillistä, että ihmiset saapuraa ja sitten ne nauraskelee, että mihinkään mä sen oikeastaan sainkaan ja tarkistaa. Ja siinä on mun mielestä kyse niin kuin hyvästä aivojen käytöstä, jossa heitetään vähäksi aikaa nurkkaan aihe, joka voi silti olla tärkeä ja passiivisesti mielessäkin, mutta koska se on kiteytetty mahdollisesti ihan hyvin, niin siihen voi sitten niin kuin hakemukseen voi palata. Ja tähän liittyy just semmoinen käytännön seikka, joka voi kuulostaa itsestäänselvältä, mutta ei varmaankaan kaikille ole sitä. Ja lukemistani hakemuksesta päätellen niin kuin varmastikaan näin ei aina ole monienkaan käytännön pikkuasioiden kohdalla, niin vanhat hakemukset kannattaa johdonmukaisesti, vaikka ne olisi tehty millaiselle lomakkeelle hyvänsä, niin ne kannattaa kirjoittaa alun perinkin tekstinkäsittelyohjelmalla niin kuin kohta kohdalta pötköksi ja tallettaa ne tiedostot, jotta niihin voi palata myöhemmin. Saatan puhua tästä enemmän myöhemminkin, mutta niin kuin apurahahakemuksella on hieman skaalautuva luonne. Eli käytännössä tarkoitan siis sitä, että vanhaa materiaalia, hakemuksia ja kuvanäytteitä, käytännön esimerkkejä pystyy niin kuin soveltaen käyttämään suhteellisen paljon myöhemmin. Siinä ei lähdetä niin kuin nollasta enää liikkeelle. Ja näin, niin kuin tämä selittää sen, että minkä vuoksi sitten niin kuin jotkut apurahaajat saattaa niin kuin hakea kymmeniä hakemuksia vuodessa ja joku sitten osuukin. Ja tätä kautta niin kuin voi palkitsevuuttakin ilmetä, että se on tavallaan sitten se hankekin on niin kuin hakemus hakemukselta parhaimmillaan kehittyvä. Jos niin kuin ajatellaan niin kuin kriitikon työskentelyapurahoja niin kuin noin niin kuin karkeammin ja yleisluontoisemmin, niin sitten se ei ehkä aivan näin ole, mutta kyllä siinäkin se tapa niin kuin ehkä kiteyttää niin kuin omaa tekemistään ja sitä, että mihin niin kuin pyrkii keskittymään, niin saattaa toki monin tavoin parantua. Tässä niin kun taustuttamisessa, kun vielä hieman olen, niin Mervi Kantokorpi kärjisti nähdäkseni aika osuvasti tuossa Nuori Voima-lehden varsin hyvässä podcastissa, joka löytyy Nuoren Voiman verkkosivulta aiheella raha, että apurahojen hakeminen pohjimmiltaan tässä hetkessä, ainakin jos keskittyy tiukasti kritiikin tekemiseen, on ehkä ainoa vastaus siedettäviin vuosituloihin. Muussa tapauksessa pitää sitten niin kuin hakeutua vaikkapa kirjoihin laajemmin
journalismiin, tutkijuuteen, mitä näitä nyt onkaan. Mutta että Mervi on itse melko hyvä esimerkki siitä, miten haetaan ja saadaan. Joitakin muitakin kriitikoita on, jotka on nimenomaan keskittynyt hakemuksissaan kritiikistä hakemiseen. Ja arvelen, että tämä tilanne ei mainittavasti muutu, vaikka kritiikin tekeminen saattaa lähivuosina toki niin kuin digitalisaation ynnä muun mikromaksamisen myötä jollain tapaa muuttua. Tällaisena niin kuin yleisenä rahoitukseen liittyvänä hankkeena mielestäni aika kiinnostava tämmöinen kritiikkibyron tyyppinen hanke, muistaakseni Svenska litteratyrisällskapetin 3-vuotinen hanke, jossa on semmoinen lähtökohta, että jos on sovittu jonkin niin kuin ruotsinkielisen lehden kanssa kritiikki, niin siinä sitten oletan, että tietyillä edellytyksillä niin juttupalkkio tulee tuplana, eli siinä niin kuin on mukana muistaakseni, olisiko useampikin säätiö, ja he niin kuin osallistuu siihen rahoitukseen. Ja tämän tyyppistä nyt ei ole ainakaan vielä suomen kielellä puolella nähty, mutta niin kuin sen lisäksi, että haetaan yksilörahoja, niin mielestäni kannattaisi kokeilla kaikenlaisia tämmöisiä vähän laajempia, aika yllättäviäkin hankkeita just kritiikin ja journalismin suhteen. Että tällä hetkellä eletään vähän semmoista välikautta, että meillä on totuttu niin kuin tieteestä hakemiseen, taiteesta hakemiseen, ja journalismi ja kritiikki, ne menee tänne jonnekin noiden vaikkapa välimaastoon, ja niille ei löydy ihan luontevia paikkoja välttämättä, niin kuin esimerkiksi säätiöiden lomakkeista ja niin kuin laajemmista kuvioista, mutta tavallaan juuri sen hakupaineen kautta, niin kyllä niitä paikkoja sitten alkaa ilmetä ja meidät aletaan ottaa huomioon. Tässä niin kuin jo aikaisemmin totesin, niin taiken apurahat on ollut jopa alihaettuja viime vuosina. Ja nyt kun parin kertaan on napsastu apurahavuosia, viimeksi muistaakseni pari vuotta sitten hieman, ainakin kohdeapurahoja. Niin, tässä on ryhdistäydyttävä siinä, missä säätiöidenkin kohdalla. Ja sellaisena vinkkinä tuohon aiemmin mainittu, että jos tuntuu siltä, että nyt ei oikein ole täysin selvyyttä, että mihin oikeastaan kriitikkona hakisin, niin en pitäisi mitenkään typeränä tai harhauttamaan, että silloin hakee kyseisen taiteen alan kohdalta kriitikkona. Et vaikka kriitikko ei ole yleisesti ottaen taiteilija, niin kriitikko on osa sitä niin kuin taiteen kenttää, ja sydämessään taiteilijatkin sen ymmärtävät. Että vaikka siinä sitten niin kuin joku voi ajatella, että tässä mennään nyt niin kuin taiteilijan pussille, niin mitä useampia niitä hakemuksia tulee, sen parempi. Ja ainakin kun hakee taiteen alojen alta, niin silloin kohtaisella todennäköisellä sieltä löytyy sitten taustalta asiantuntijoita tai paneeleja, jotka niin kuin tuntee sen alan kriitikoita suhteellisen laajasti. Eli tämä saattaa parantaa jossain määrin omia mahdollisuuksia. Toinen näkökulma, joka liittyy hakemiseen. Toinen tapa, jolla voi ajatella kriitikkoa hakijana, on, no tämä on minun toimittajan näkökulma, että kriitikko on hyvin usein myös toimittaja, ja ainakin jos haluan niin ajatella, niin kritiikissä on myös journalistisia piirteitä, ja se on niin kuin lehtihistoriallisestikin näin, ja hyvin monet kriitikot on sen tyyppisiä, että vaikka taustaisi minkään, niin monet olisivat jollain tavalla myös niin kuin kiinni laajemmassa journalismin tekemisessä ja ammattikuntatraditiossa. Ja toimittajan työ antaa mun näkökulmastani, nyt ehkä mennään tavallaan vähän konkreettisemmalle tasolla, toimittajan työ antaa mun mielestä käytännössä sellaisia
valmiuksia, jotka on myös apurahahakemukseen täysin otollisia. Niistä ei vaan jotenkin ehkä puhuta. Et niin kuin me ollaan ammattikirjoittajia, toisin kuin vaikkapa kuvataiteilijat, ja siitä seuraa, että meillä on, minun mielestäni on tai pitäisi olla kyky kirjoittaa, tiivistää, korostaa ja vetää puoleensa. Ja ne on kaikki piirteitä, jotka liittyy sitten hyvään apurahahakemukseen, melkeinpä mielestäni hankkeen niin kuin sisällöstä ja jopa arvosta riippumatta. Ja jos mennään ihan siis hakemuksen konkretiaan, niin varsinkin viimeisen 5 vuoden aikana sekä niin kuin Taiken että säätiöiden apurahahakemukset on mennyt sen tyyppiseen suuntaan, jos noin niin kuin sanoisin käytännön syistä, jossa hyvin usein ihan heti niin kuin tavallaan tällaisten perushenkilötietojen jälkeen pyritään tiivistämään se hanke esimerkiksi 200 merkkiin tai 60 sanaan tai jotain vastaavaa. Ja sen jälkeen hakemuksessa hyvin usein pyydetään sanomaan sama asia vähän laajemmin, eli tiivistämään esimerkiksi 1000 merkkiin, jonka jälkeen se hyvin usein joko liitteenä tai sitten edelleenkin siinä lomakkeessa niin pyydetään vähän laajempaa toimintasuunnitelmaa. Ja mun toimittajan näkemykseni on, että tämä muistuttaa vanhanaikaista lehtijuttua, jossa se niin kuin vaikkapa 150 merkin ensimmäinen tiivistys on kuin tällainen vanhan mallinen ennen nykyistä verkkojournalismia olleen journalismin ajan otsikko, jossa otsikossa kerrotaan, mistä on kyse. Ja tätä suosittelen hakijallekin journalistinen otsikko. Yleensä se seuraava, vähän pidempi, saattaa muistuttaa sitten hyvinkin paljon lehtijutun niin sanottua ingressiä. Eli sitä muutaman virkkeen kiteytystä, joka pohjimmiltaan sanoo suurin piirtein sen saman asian kuin otsikko, mutta vähän laventaa sitä, vähän tuo siihen jonkin uuden piirteen. Ja sitten kun pitää tehdä taas laajempi, eli se varsinainen työsuunnitelma, niin sillä on kyllä samat, silloin kyse on niin kuin tavallaan sitä leipätekstistä, näin niin kuin journalismin näkökulmasta. Ja tietyllä tavalla voi sanoa, että siinä se kaava on toista, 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 mutta varjoi ja varjoi. Eli käytännössä ihan tietenkään täsmälleen samoja sanoja ei välttämättä ole viisasta käyttää, mutta tietyllä tapaa siinä niin kuin toisaalta toistetaan, toisaalta lavennetaan. Ja tässä on semmoinen niin kuin hakemuksen käsittelyyn liittyvä seikka mun näkökulmastani, että jos on vaikkapa sen tyyppisessä toimikunnassa, jossa on esimerkiksi vaikka 300 apurahahakemusta, niin käytännössä se lukeminen voi olla tarkkaa, mutta sen on ihan pakko myönteellä oltava sen lukemisen nopeaa ja tehokasta ja pääasioihin keskittyvää. Ja tällä tarkoitan käytännössä sitä, että kyllähän hakemukset toki luetaan kauttaaltaan, mutta siinä nimenomaan hakijan kannattaisi mielestäni ajatella että psykologisesti niin, että myöntäjä pystyisi 10 sekunnissa ymmärtämään, mistä on kyse. Ja jos hakemus on kiinnostava, niin hän pystyy selvittämään siitä lisää. Ja se myös se myöhempi, jota hän lukee, jollain tavalla rationaalisesti täydentää ja kiinnostaa. Ja tämä on tämmöinen niin kuin sipulitekniikka, kerroksittaisuuden tekniikka, josta mä itse pidän, joka mun mielestä on toimiva nimenomaan näissä nykyisissä hakemuksissa. Että toisaalta ollaan tiiviitä ja selkeitä, mutta voidaan olla perusteellisia ilman, että sitten sotkeudutaan ja sekoitetaan näitä asioita
toisissa. Ei se hankalaa tai siis helppoa ole, mutta toisaalta ei kai sitten hyvää lehtikirjoittaminenkaan ole. Et musta se ei tavallaan ratkaisevasti eroa tuommoisesta esimerkiksi uutisten tekemisestä tuossa mielessä, paitsi että kyse on sun omista asioista ja sun hankkeista, ja niin kuin sanan käyttö voi olla niin kuin vähän erityyppistä, kun sen tarvitsee mitään ihan uutiskieltä olla. Sitä mä en tarkoita, mutta uutisen kaavaa tarkoitan jossain määrin. Ja tässä niin kuin toimintasuunnitelmankin tasolla ja jokaisen niin kuin hakemuksen osa-alueen tasolla kannattaa tavallaan sitten noudattaa tätä samaa uutisen kaavaa tai niin kuin samaa logiikkaa sikäli, että ajattelen itse, että aina tärkein ensin. Ja tämän ohessa on ehkä jotain semmoisia peruskysymyksiä, joita saattaa kannattaa tarkkailla hakemuksissa on melkein aina. Yksi mun mielestä semmoinen ihan perus kirjoittamiseen liittyvä asia taas liittyy sekä journalismiin että kritiikkiin että apurahahakemukseen on, että jos jokin lause tai jokin kokonaisuus on epäselvä, sille on syy. Yleensä valitettavasti usein se merkitsee sitä, että ei ole itse ymmärtänyt sitä ajatellut sitä omaa hankettansa vielä kauhean pitkälle, joten kirjoittaa sen epäselvästi. Ja no niin kuin tiukassa mielessä tähän ei tietenkään ole oikoteita, paitsi ehkä retorisia oikoteita jonkin verran, mutta niin kuin yleisesti ottaen ihan samalla, niin kuin, samalla kriitikon kokemuksella, jossa niin kuin vältetään hankalaan teokseen liittyvät itselle vähän hämäräksi jäävät seikat, niin myös hankesuunnitelmassa voi jossain määrin temppuilla sen kanssa, että tietää joistakin sen yksityiskohdista enemmän kuin joistain muista. Tämä on ihan tavallaan klassista retorista toimintaa mielestäni. Mutta niin kuin yleisesti ottaen, niin aika usein myös kyse on ihan sellaista käytännön kirjoittamisesta, että journalismin tai kritiikin tavoin poistaa lopuksi, poistaa täytesanat ja turhat lauseet, tiivistää siellä, missä voi tiivistää. Niin siitä on yleensä apua sitten myös tämän selkeyden näkökulmasta. Toinen niin kuin selkiyttävä ja mun mielestäni ehdottomasti myöntäjää vakuuttava seikka on konkretia. Mitä enemmän sitä on, sen parempi. Aina ei voi olla. Et tietysti jos hanke on niin kuin suhteellisen varassa vaiheessa tai niin kuin, hakee esimerkiksi niin kuin oman kritiikan toimintansa mahdollistamiseen, niin se konkretia on vähän tapauskohtaista, että et niin kuin hankkeessa se on tavallaan selkeämpää, että mitä se voisi olla mielestäni. Mutta ylipäänsä laajemminkin ajatellen kuin pelkästään niin kuin kriitikoiden hakemuksiin mennen, niin konkreettia on se, mitä mä jään kaipaamaan, jonka puutetta mä usein ihmettelen. Mä pidän sitä usein oireellisena. Et nimenomaan, jos esimerkiksi ei ole tekstinäytteitä, mutta hakija sanoo tehneensä kirjaa jo vuoden, niin itse koen, että siinä on silloin luultavasti jokin sisäinen ristiriita, ja en välttämättä tyrmää hanketta suoraan, mutta pohdin, että jokin ristiriita tässä on. Ja senkin vuoksi, että kaikki myöntäjät eivät tunne kaikkia hakijoita koskaan, niin kaikenlaiset näytteet on yleensä niin kuin, ne on kohteliaat ja järkeviä. Ja toki näytteiden lisäksi niin kuin sen taustuttaminen, että kuka on, mistä tulee, mitä tekee, on olennaista. Mä menen siihen myöhemmin. Mutta niin kuin, jos on jotain, mitä näyttää, kannattaa näyttää. Mä oon nyt ollut 3 vuotta Taiken visuaalisten taiteiden toimikunnassa. Ja kyse on visuaalisista aloista, joten kuvanäytteet on verraten keskeisiä, noin niin kuin vähätellen sanottuna. Ja siitä huolimatta alin omaa, jopa visuaalisten alojen ammattilaisten hakemuksissa on
suhteessa taiteilijan tasoon huonolla maulla valittuja kuvia ja yllättävän kehnolla teknisellä toteutuksella. Eli tästä näkökulmasta sanoisin näin, että teidän on helppo parantaa siitä, mikä tämän hetkinen tilanne on. Nimenomaan konkretian puute on suurempia apurahahakemusten ongelmia. Ehkä harvinaisempi ongelma, mutta kuitenkin jonkinlainen ongelma on sitten tavallaan se, että siitä huolimatta, että apurahahakeminen on skaalautuva toiminta ja sen niin kuin siinä oppii paremmaksi tehdessä ja niin kuin jokainen hakemus on niin kuin yksi tiili lisää tiilimuuriin, jonka päälle voi kavuta ihailemaan itseään, niin siitä huolimatta pelkällä sillä niin kuin vanhalla pohjalla ei pärjää, pitää aina muistaa räätälöidä. Se ei vie kauhean paljon aikaa ja jälleen mä ottaisin siitä vertauksen journalismista, on eri asia kirjoittaa Helsingin Sanomiin kuin Anna-lehteen, vaikka aihe olisi täsmälleen sama. Ja kun tässä tapauksessa se ero tulee, niin kuin se näkyy sekä pikkuseikossa että sitten laajemminkin, että aivan yhtä lailla kun teette niin kuin myyntitarjoustanne, jos te lähetätte myyntitarjouksenne Hesarin, niin on harmillista, jos siinä sähköpostissa on jäänyt vanhaan pohjaan Aamulehti. No, nykyisille ehkä olisi väliä, mutta niin kuin vanhan erilaisen omistuspohjan aikaan, niin kyllä. Mutta samaa pätee toki säätiöihinkin. Et se, toisaalta on hyvä katsoa, että sinne jää jotain omituisuuksia, jotka liittyy siihen vanhan hakemuksen kohteeseen usein. Toisaalta on hyvä vähän miettiä, että mistä hakee. Ja tässä tapauksessa niin kuin se miettiminen tarkoittaa taas niin kuin tähän toimittajan työtä, että tutustuu, tai kriitikunkin, että tutustuu kohteeseen, vähän taustoittaa, mistä on kyse. Ja säätiöiden kohdalla esimerkiksi myönnetyt apurahat, eli aikaisempien vuosien sitä, että mitä on haettu, minkä suuruisia summia, millaisille asioille on myönnetty rahaa ja millä tavalla säätiö esimerkiksi kertoo omasta toiminnasta, millä tavalla, mikä on se niin kuin säätiön statement, mitä he niin kuin parilla lausulla kertoo. Usein se pohjaa siihen, mitä vaikkapa niin kuin säätiö on ihan säädekirjassa, mahdollisesti jo perustettaessa on muotoiltu, että mikä on se niin kuin toiminnan tarkoitus. Ja toisinaan siitä voi olla aika paljon hyötyä, että pystyy kohdistamaan suoraankin. Silloin jos niin kuin hakee Kordeliinin säätiöltä, niin se ei ole aina niinkään selvää. Tuolla tasolla he ilmoittavat, että suomalaisen kulttuurin hengenviljely on säädekirjassa säädetty, ja siitäpä nyt ei niin kuin voi muuta sanoa kuin, että kritiikki on hengenviljelyä, mutta usein niin kuin vihjeitä irtoaa kärsivälliselle ja tarkalle lukijalle enemmänkin, ettei niistä aina kauhean suoria johtopäätöksiä pysty vetämään, mutta noin niin kuin pidemmän päällä, niin saattaa huomata kaikenlaista. Ja tässä samassa yhteydessä korostan sitä, että kuulostaa itsestään selvältä, mutta ohjeet kannattaa lukea tarkasti. Niissä on usein niin kuin, niissä on rajauksia ja niissä on muotoiluja, ja jos ei huomioi niitä, niin on sellainen riski, että putoaa automaattisesti pois. Jos hakee 2 000, vaikka ohjeessa sanotaan aivan selvästi, että 2 500, niin lähes kaikilla säätiöillä on sellainen käytäntö, että voi laskea alaspäin, mutta ei voi nostaa ylöspäin. Ja silloin putoaa heti pelistä. Ja kaikki tämmöiset niin kuin rajaukset ja muotoilta, tavallaan niin kuin oikein tekemiset, on oma turva siinä mielessä, että jos jostain syystä siellä niin kuin myöntävässä joukossa on joku, joka suhtautuu hankkeeseen tai hakemukseen epäillen, niin mitään helpompaa en tiedä kuin muotoseikoilla puottaa vähän typerän oloisen hankkeen.
Et se omasta mielestä siis. Tämä on mun mielestä olennaista, että eliminoi niin kun toisaalta pudottamisen muotoseikoilla, toisaalta sitten eli yrittää vähän miettiä nopeasti, että enkä mene kuin 15 sekuntia tai minuutti, että niin kun, mitä vastakysymyksiä tästä toimintasuunnitelmasta tai hakemuksesta voisi herätä, mikä niin kuin mättäisi, jos niin kuin lukisi, jos olisi niin kuin toisella puolella. Ja tähän kaikkeen niin kuin mun näkökulmastani, tai toivottavasti ehkä kaikkien näkökulmasta, auttaa valtavasti se, jos on tämmöinen vähän kunnon kansalainen, että ei aloita viimeisenä päivänä tekemistä. Usein niin kuin säätiöiden haku aika saattaa olla, jos ei kyse ole aivan pikahauista, kuten nyt niin kuin korona-aikaa ollut, niin se saattaa olla, niin kuin, saattaa olla hyvinkin kuukauden mittainen esimerkiksi. Niin, en nyt sano, että pitää ensimmäisenä päivänä ryhtyä hommiin, mutta onko pakko ryhtyä viimeisenä päivänä? Jos tulee kysymyksiä ja pitää jostain syystä ottaa yhteyttä säätiön tai taikeenpäin, niin siellä on sieltä sitten vasta hyvin ärtynyt kiukkunen tai kiukkuaan peittelevä virkamies tai asiamies tai toiminnanjohtaja tai kukaan milloinkin. Et tässä on tämän tyyppinen piirre. Ja toinen on se, että jos tekee pari viikkoa ennen melkein valmiiksi, niin se on kumma kyllä paljon vähemmän stressaavaa touhua. Toki myönnän, että viimeisestä päivästä saa upeita anekdootteja. Se on niin kuin kaikki muistavat vanhan, tai monet meistä ehkä muistavat vanhan kunnon postitushakemisen ajan, jolloin on ollut reippaasti myöhässä taas kerran. Ja sitten muistellaan, että mikä on vielä auki ja onko Ilmalassa vielä auki, että pitääkö sinne lähteä. Tai toimii kuten minä kerran, josta olen vieläkin ylpeä, että 10 minuuttia ennen määräajan päättymistä tajusin soittaa kustantamassa työskentelevää ystävääni, että eikö teillä ole frankkeerauskone. Ota kirjekuori esiin, leimaa se kuori heti. Tulen lauantaina tekemään tämän hakemuksen, jossa on valmis määräpäivän leima. No, tätä ei voi enää valitettavasti saada aikaiseksi. Maailma on näiltä osin huonompi. Tässä vaiheessa, jos teillä on kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä jo siitä, mitä on sanonut, tai jostain muusta. Vastaan niin mieleni kyllä. Mutta niin kun hakeminen on aika ärsyttävää puuhaa ja kärsivisen ihmisen puuhaa ja nöyryttävää, mutta suosittelen, että ette ole kovinkaan nöyriä. Siinä kannattaa ottaa semmoinen kriitikon asenne, että minä tunnen tämän asian ja syyt sille, miksi tunnen, ovat X, Y ja Z. Ja mitä tulee niin kuin hakemiseen, niin tämän niin kuin tavallaan toimittajalähtökohdan uutiskaavan tiivistyksen tarkistamisen ja räätälöinnin ja eliminoinnin ja konkretian lisäksi, niin mä oon itse yleensä lähestynyt noin 5-7 M-kysymyksen kautta hakemista. Eli mitä, miten, missä, milloin, miksi ja miksi minä. Ja näistä niin kun korostasin viimeistä. Jälleen se kuulostaa niin kun kauhean röyhkeältä, jopa tökeröltä, mutta myöntäjän näkökulmasta kyse on siitä, että pitää ymmärtää. Myöntäjä pyrkii tukemaan usein hankkeita, joilla näkee laajempia vaikutuksia. Sen lisäksi, että ne voi olla kiinnostavia. Ja kun loppuisi kriitikon mahdollisuudet tämän tyyppisessä asetelmassa on saattaa olla paremmat kuin joillakin muilla. Että jo kritiikillä useinkin luonnostaan on monenlaisia vaikutuksia, joita voi pyrkiä siis toki jollain tapaa niin kuin hakemuksenkin hahmottelemaan. Ja
Näistä kysymyksistä osa on siis konkreettisia, näistä kysymyksistä osa on varsin laajoja tavallaan ja sijoittuu johonkin kohtaan yleensä sitä niin kuin toimintasuunnitelmaa tai sitä edeltäneitä tiivistelmiä. Usein näistä konkreettisista kysymyksistä tai vastauksista niin sitten myöntäjä aistii yleensä sen, että missä vaiheessa se hanke todellisuudessa on, joten siinä ei kannata olla mitenkään erityisen epärehellinen. Että kun mitä tarkempi voi olla sen suhteen, missä, milloin, kenen toimesta jokin toteutuu, sitä tarkempi siinä tietyn tiivistämisten ja järjenkäytön lakien vallitessa niin kannattaa olla. Et se tekee vaikutuksen, se vaikuttaa lukijaan ainakin, jos sen pystyy tekemään suhteellisen tiiviisti. Ja tässä voi toimia just sen niin kuin mun aikaisemmin mainitsemani mallin mukaan, että niin kuin, mitä niin kuin laveammalle, mitä niin kuin enemmän tilaa, niin sitä laveampi voi toki niin kuin kirjoittamisessaan olla, mutta niin kuin on tiettyjä semmoisia niin kuin yksityiskohtia liittyen just niin kuin, toteutusajankohtiin ja tapoihin, joiden on varmaan hyvä näkyä jo ennen sitä toimintasuunnitelmavaihetta. Et vaikka käytännössä mä oletan, että kaikki hakemusten lukijat lukee myös niin kuin liitteenä olevat toimintasuunnitelmat, niin mun näkökulmastani on aivan hyvä, että se jo aikaisemmassa vaiheessa näissä niin kuin ingressityyppisissä vaikkapa 500 merkin tiivistyksissä tulee jo ilmi, niin kuin paitsi että mistä tekee, niin myös sitten vähän tarkempia seikkoja. Ja tämä musta niin kuin yleensä toimii. Tässä kohtaa huomaan, että tuo Herman Raivi on näköjään esittänyt kommentin, mutta siinä nyt ei ehkä sen kummempaa ole. Ei ole siis kysymystä, se on enemmänkin kommentti, mutta tiivistänpä nyt hieman, että Herman, oivallinen kriitikko, harmittelee, että ehti jo jättää taikanhakemuksen pari viikkoa sitten, koska heräsi pakottava tarve muuttaa sitä vähän, tutkii, onko se mahdollista, pitäkää peukkuja, pidän peukkuja ja sanon, että onhan se mahdollista siihen saakka, kun mä, niin kuin helposti siihen saakka, kun määräaikaa on. Et mun mielestä tämäkin on yksi syy sille, minkä takia ei kannata tehdä viimeisenä päivänä. Että se lähes kaikissa järjestelmissä sen niin kuin oma hakemuksen voi ongelmitta palauttaa käsittelyynsä ja sitä voi niin kuin täydentää. Et siinä niin kuin, yleensä niin kuin deadlinein jälkeen tulevatkin täydennykset otetaan vastaan, mutta ne ei tietenkään, niitä ei tule luetuksi aivan samalla tavalla. Ne, noissa niin kuin, käytännössä noissa niin kuin järjestelmissä ne saattaa sitten ilmaantua jonnekin niin kuin, ties mihin nurkkaan ja ainakaan ne ei ole osaa sitä niin kuin retorista kokonaisuutta. Että niin kuin, laiska hakemuksen lukija niin kuin, ei sitten välttämättä ainakaan sitä niin kuin, täsmennyksiä huomaa. Ja vaikka niin kuin esimerkiksi taikessa virkamiehet ovat hyvin kyvykkäitä ja niin kuin kiinnittävät aina tämmöisiä asioita huomiota, niin siitä huolimatta mä sanoisin, että jos on mahdollista palauttaa, niin kannattaa palauttaa ja silloin kannattaa niin kuin tavallaan ehkäistä tämä ongelma etukäteen mielestäni. Mä pikkasen häpeän tätä, mutta mä jostain syystä, mutta hakeminen on helvetin häpeellistä puhua. Niin kuin kerjääminen. Niin, mä menen sen verran nyt konkreettia, että mä aivan nopeasti niin kuin, vaan yhden omaa hakemukseni työskentelysuunnitelman esiin, että miten mä oon suunnitelman tehnyt. Tämä ei valitettavasti ole niin kuin, kriitikkona työskentely tai hakemus, mutta ehkä tämä voi olla tavallaan niin kuin, soveltaen ajatella. Tässä mä oon niin kuin, toiminut jopa, olettanut lukia jopa niin niinkin
laiskaksi, että se kaipaa jonkinlaisia otsikoita. Tässä mä oon niin käyttänyt näitä M-kysymyksiä niin jopa vähän rakennuspelien omaisesti, että täällä on nimenomaan ollut, että mitä ja miksi ja miksi minä. Ja arvelen, että usein tämän tyyppisiä niin kuin, tavallaan aina omaan niin kuin, kirjoittamiseen liittyviä kehikoita, niin kyllä niitä varmaan yleisesti ottaen kannattaa purkkaa. Että ihan normaalit rivilyönnit, välilyönnit varmaan pelittää hienosti, mutta niin kuin, tässä on tavallaan, en mene niihin aikaisempiin vaiheisiin, mutta tässä on työskentelysuunnitelmassa. Mä oon lähtenyt siitä, että heti alussa lukee kaikki nämä niin kuin tämmöiset tylsät, karkeat yksityiskohdat, joita mulla niin kuin, ehkäpä on. Että niin kuin, mitä, missä, milloin ja niin kuin, kenen kanssa. Ja niin kuin, heti peräisesti oikeastaan, että miksi, jolloin niin kuin, sitten, tämä on tämmöinen niin kuin Henrik Tippasen lehtityöhön liittyvä hanke. Ja niin kuin, jolloin siinä niin kuin, heti tavallaan tämän karkean faktapaketin jälkeen sitten niin kuin kontekstualisoidaan sitä, että mikä tämä aihe on ja miksi. Ei aliarvoida lukijoita, mutta ei lainkaan kyllä yliarvioidakaan. Se on mun mielestä yleensä hyvä lähtökohta kaikessa kirjoittamisessa, että ei aliarvioida, mutta ei valitettavasti voi yliarvioidakaan. Ja niin kuin taustotetaan sitä aihetta siltä pohjalta, että miksi sillä on niin kuin merkitystä laajemmin. Kriitikkona te osaatte tämän asian mielestäni, jos te jotain osaatte, niin tämän. Koska tämä on niin kuin, mun mielestä on osa niin kritiikin myymistä, että sen kirjoittamista. Ja lopuksi tavallaan on, varmaan tässä järjestyksessä voi olla toisen tyyppisiäkin ratkaisuja, mutta mä oon itse tavallaan toiminut tässä kohtaa näet, että mä oon niin loppuun tavallaan vähän kiteyttänyt sen, että miksi minä saattaisin tähän niin olla just oikein, eikä niin joku muu. Ja tuohon hakemuksen mä oon pyytänyt niin suosittelijoitakin sen takia, että toi on ollut niin Helsingin Sanomain säätiölle tehty hakemus, ja se on niin tunnetusti myöntää aika paljon akateemiseen tutkimukseen rahaa, ja ne käyttää usein niin kuin aika paljon myös sitä, hakee niin kuin asiantuntijaisikin vähän siltä puolelta herkästi, vaikka ilmeisesti hallituksen lopulliset päätökset tekee, niin siinä mulla on tuntuma, että tämmöinen valtiotieteiden ylioppilas tarvitsee jotain niin kuin backupia, niin mä hain tavallaan niin kuin tutkijapuolelta sitä, mutta aika usein on mun mielestäni niin, että niin kuin suositukset on enemmänkin niin kuin tieteeseen. Se on niin kuin tieteessä olennainen. Muuallakin se voi toimia, mutta silloin sen suosittelijan pitää tuoda sellaista lisäarvoa, jota tavallaan niin kuin itse ei kirjoittamalla saa. Että se voi olla joku semmoinen niin kuin hankkeeseen liittyvä vähän yllättävä suosittelija toisin sanoen. Niin kuin mä olen itse sitä mieltä, että se on melko samantekevä pyytää vaikka jonkun, niin kuin, jos avustaa Länsi-Savoa, niin mua myöntäjänä se Länsi-Savon toimituspäällikön mielipide kiinnostaa lainkaan, mutta niin kuin joku muu laveampi ajatus tästä niin kuin suosituksesta niin saattaa toimia mun mielestäni. Ja muistelen, että minulla oli vielä niin kuin yksi niin sanottu slide. Käyn nopeasti läpi tavallaan se, että mistä apurahoja voi hakea. Kenttä on aika laaja. Kriitikon kannattaa mun nähdäkseni ajatella tätä asiaa sekä niin kuin kirjoittajan näkökulmasta, mistä voi hakea, että niin kuin siitä näkökulmasta, että mistä oman alan taiteilijat voi hakea ja mistä oman alan niin kuin taiteilijat hakee hankkeisiinsa. Että näin ollen tämmöisenä niin kuin vähän tönkkönä esimerkkiä, niin kriitikon on ihan järkevää, jos hakee vaikka niin kuin matka-apurahaa, niin taiken lisäksi on hyvin järkevää, jos on yhtään kuvataiteen liepeilläkään, niin samalla vaivalla vääntää myös freimille hakemuksen. Eli tämän tyyppisiä voi pohtia. Tässä on lista, tämä on tavallaan sen tyyppinen lista, että netistä nämä kaikki ja huomattavasti laajemmatkin listaukset on löydettävissä, ja siihen me ei niin kuin mene kauhean tarkkaan juuri siksi, että tämä on alakohtaista, mutta korostan muutamia.
kirjahankkeissa tai kirjastoapurahat niin kuin tietokirjailijalle tai niin kuin tietokirjailijalle tai sitten niin kuin jos menee esseistiikan puolella, niin nähdäkseni sitten kaunokirjailijallekin. Samaten niin kuin keskeisten kustantamojen säätiöt, VSO:n ja Otavan säätiö, on sen tyyppisiä, että vaikka on aivan kiistatonta, että molemmista säätiöistä niin sanotusti omat saa huomattavan osan apurahoista, niin etenkin VSO:n kirjallisuussäätiö ymmärtää säätiölain velvoitteet ja sen, että niin kuin, alaa yleisesti hyödyttävät hankkeet hyödyntää myös VSO:n kirjallisuussäätiölle läheisiä tahoja. Taiken osalta taidejournalismia korostin jo aikaisemminkin. Tämän kuun lopussa on vuosiapurahan haut ja pidän erittäin tärkeänä ja välttämättömänä, että niitä haetaan. Loppuvuodesta Taikella on kohdeapuraha kriitikoille. Alkuvuodesta on yleensä alueelliset, jos on maakunnista. Toki Uusimaakin on maakunta, mutta ei mennä nyt siihen. Ja vuosiapurahakemusten lisäksi koronahaku on nyt taas käynnissä. Mä en ehtinyt lukea sitä hakemusta kauhean tarkkaan, mutta se on muistaakseni 4 haku ja ero joistakin edellistä lähinnä siinä, että siinä pystyy niin kuin toiminimellekin hakemaan ja siinä on aika laajasti nähty se niin kuin taiteen kentässä toimiminen, että siinä niin kuin taiteilijoiden ja kriitikoiden lisäksi muutamille muillekin ammattikunnille luultavasti tulee rahaa, mutta suosittelen ehdottomasti hakemaan koronahausta. Tämän ohella niin kuin voisin korostaa aika suurina säätiönä myös, olen itse journalistisen kulttuurin edistämissäätiön hallituksen puheenjohtaja ja siinä on niin kuin takana Journalistiliiton saamat kopiostoapurahat, joista käytännössä siinä apurahat pyritään, ne on niin kuin alan kopioinnista syntyneitä apurahoja ja ne pyritään jollain tavalla palauttamaan tekijöille ja tämä jollain tavalla tarkoittaa siis paitsi että myönnämme apurahoja erityyppisiin hankkeisiin julkaisuihin, niin myös esimerkiksi koulutukseen ja kielikursseihin. Ja on viisasta antaa Journalistiliitolle journalismin osalta kopiostoapuraha. Se on käytännössä eri syistä olennaista säätiölle. Kuten on myös esimerkiksi arvostelujen liitolla, joka myös myöntää kopiostoapurahoja. Onkohan se loppuvuodesta, jos muistan oikein. Ja vielä, kun tässä on 2 minuuttia aikaa, niin totean, että suurista säätiöistä Bordelin säätiö, Koneen säätiö ja Suomen kulttuurirahasto on kiinnostavia ja olennaisia. Siellä myönnetään vuosittain aika suuria rahasummia ja mä sanoin, että nimenomaan tämän hakupaineen avulla niin kun olisi aika helppoakin kasvattaa kriitikoiden osuutta tässä suhteessa. Ja jos kaipaat asiasta vielä lisätietoa, niin tämän tyyppinen tietokanta kuin Aurora on aika merkillinen, että siellä löytyy kaikenlaista ihan niin kuin Olvi-säätiöstä ja Kalevalakorun säätiöstä lähtien. Riikka Lasak tuossa toteaa, että Sarvin kopiostoapurahat on haettavissa seuraavan kerran lokakuussa. Ja niin kuin Riikkakin sanoi, että Sarvin apurahojen tulee liittyä kritiikkiin. Hyvä niin. Mulla ei ole tässä vaiheessa muuta sanottavaa. Jos teillä on kysyttävää, niin saatatte ehtiä jonkin kysymyksen nopeasti heittää. Mutta muussa tapauksessa, jos kysymyksiä ei ilmaannu, niin lopetan tyhjyydestä puhumisen teillä siellä tyhjyydessä tähän.